Söisit sä ruokia, mitä sä et tiedä, mitä se on, ja vielä yhdellä kädellä lattialla vieraan perheen nähden. Ja sitten vielä pitäisi röyhtäillä se ruoan päätteeksi ja osoittaa sillä kiitollisuutta siitä, mitä sä oot just syönyt. Mä oon Titta. Mä oon Thomas. Ja me ollaan ikilomalla. Se oli kyllä aika jännä maa, Tansania. Me matkustettiin Tansaniassa parin kuukauden ajan suunnilleen. Ja ehdittiin nähdä aika paljon erilaisia paikkoja ja tehdä erilaisia juttuja. Mun mielestä Tansaniassa oli ehkä parasta just semmoiset ihan niinku vieraat kulttuurit. Kuinka vähän mä niistä tiesin. Ja sitten jotenkin ennakkoluulot vaan niinku räjähti ovista ja ikkunoista. Oli niin siistiä päästä semmoisiin niinku muslimihäihin. Se oli niin siistiä. Se oli jotain sellaista, että mä en ole kokenut tällaista missään. En mä koskaan kuullut kenenkään kokevan tällaista. Se oli ihan niin kuin mieletön kokemus. Ja mun mielestä oli tosi siistiä päästä delfiinien kanssa aamu-uinnille. Ihan aikaisen aamulla me snorklattiin siellä villidelfiinien kanssa. Joo. Siellä ei ollut ketään muita ihmisiä. Joo. Se oli vaan delfiinejä lempimässä siellä meressä. Oli niin kuin tyyli, että äkkiä veneeseen, no niin äkkiä ulos veneestä, tuolla ne on. Ja sitten vaan yhtäkkiä yllätti meidät. Se oli jotain, sekin oli joo semmoinen kokemus, että voi vitsi, tämä oli crazy. Sitten me käytiin safareilla, nähtiin kaikki mahdolliset hienot villieläimet siellä, niin, Afrikan eläimet. Kaikki, mitä leijonakuninkaasta ollaan koskaan haluttu nähdä livenä. Joo. Ja semmoisessa jotenkin aidosti. Ei liian luksusta, vaan silleen budjetti ja just sellaista niin kuin vähän rustiikkiä. Siitäkin on niin ihana katsoa niitäkin videoita, missä me lähdetään safarilla olla silleen, oh my god, nyt me nähdään norsu. Ja sitten kun ne norsut ja kaikki zebrat ja kaikki kirafit on, niin se oli niin siistiä. Se oli semmoista, niin kuin etsitään ja bongataan. Ja se oli ihan sikamieletön kokemus. Tansania oli kyllä tosi hieno paikka. Et jos joskus päädytte Tansaniaan, niin ehdoton suositus näille jutuille. No minkä takia Tansaniassa syöminen ja ruokailutilanteet on tosi outoja? No kun sä joudut siellä kaiken lattialta perheen kesken ja yhdestä lautasesta. Sitä ruokaa ei ikinä ollut silleen, niin kuin, että vatsa olisi tullut aina ihan täyteen. Mm. Siellä oli tapana, että levitetään semmoinen niin kuin joku matto lattialle ja siihen katetaan se ruokapöytä siihen lattialle. Joo. Tai yleensä yksi lautanen tai pari lautasta, missä on niitä riisiä ja mitä liian ruokalajeja. Perhe kokoontuu sitten siihen ympärille istumaan. Ja me päästiin siihen rinkiin mukaan syömään, jos me oltiin part of the family. Mm. Se oli, jotkut perheet oli heti, että tulkaa meidän kanssa syömään, mutta jotkut perheet halusi nimenomaan, että me syödään erikseen, erillään perheestä. Mm. Me ei olla family yet. Mulle tuli vähän semmoinen fiilis. Mm. Meidän piti osoittaa, että me ollaan worthy. Ja sitten me päästiin syömään perheen kanssa. Ja aika monilla perheillä oli niinku ruokapöydät ja ruokapöydän tuolit siellä, mutta niitä ei käytetty. Just semmoinen länsimaalainen pöytä ja tuolit, mutta ne ei ikinä syönyt niissä. Ei. Se oli aina lattialla ja kaikki jaettiin. Mm. Se loi semmoista niinku yhteisöllisyyttä ja semmoista niinku family values, jaetaan ruokaa ja sitten pidetään huolta, että ota sä tosta ja mä otan tästä. Ja siellä oli se perheen äiti oli aina se, kuka kokkasi sen ruoan ja huolehti siitä ruokapöydän kattamisesta siihen lattialle. Sitten se alkoi aina se ruokailutilanne sillä, että kaikkien kädet pestiin, tai oikea käsi. Että se perheen äiti aina antoi semmoisen vesiastian ja sitten semmoisen vesikannun ja se vuorotellen pesi kaikkien käden. Mm. Mutta siis näin, ei näin. Niin kun me pestään kädet täällä länsimaissa näin, niin tämä oli niinku pahinta, mitä olisi voinut tehdä. Koska tällä sä pesit persees. Ja tällä sä söit ja teet kaikki pyhät jutut. Niin jos sä yhdistit nää kädet siinä ruokapöydässä silleen, että pesit näin. Se olisi ollut tosi epäkohteliasta. Taisin tehdä ehkä joskus silleen. Ja se tosiaan siis oli outoa, että siellä syödään kaikki käsin ja sormin. Ei ole olemassa mitään ruokailuvälineitä. Niin. Lusikoit tai haarukoit tai tikkuja, millä syötäisiin, vaan kaikki syödään sormin. Ja jos ei toi kuulosta sun mielestä niin kuin tarpeeksi oudolta, niin kokeilepa syödä perunamuussia, ruskeat kastiketta ja vaikka ranskalaisia oikealla kädellä. Koetapa se perunamuussi ja ruskea kastike, kun se valuu tuolta sormien välistä. Niin kyllä se oli sotkusta puuhaa. Ja hidasta. Me oltiin kuin jotain pikkulapsia, jotka tiedät, se vaan sotkee itse. Kaikki ruoka tippuu silleen ja ollaan ihan amatööreisiin. Ja sitten siinä oli semmoisia 2-vuotiaat skide, jotka osasi ottaa silleen. Ja sitten jotenkin nepata se suuhun niin kuin tälleen.
Se on niin kuin sä teet niin kuin sellaisen kauhurin kauhan ja peukalolla suuhun. Mm. Se oli niiltä tosi nopeeta. Niin. Ja sitten kun siinä jaetaan se yksi iso ruokalautanen, niin me oltiin niin hitaita, että meillä jäi aina ihan kauhean nälkä, kun muut ehti syömään sen. Kun ei osattu ottaa tarpeeksi käteen ja laittaa se siististi suuhun, vaan se oli... Sitten kun ruokailu loppui, niin oli taas sama rutiini, että taas se emäntä ottaa sen vesikannun ja saaviin ja sitten pestään se käsi. Se käsi, joka on ihan perunamuusissa ja jauhossa ja kastikkeessa, niin yhdellä kädellä peset sen. Eihän se puhistu no siinä, mutta se oli vaan semmoinen tapa siinä. Niin, se oli silleen, että nyt se on clean. Ja no toinen tapa, mistä tietää, että on niinku hyvää ruokaa ja että sä oot kyllänen. Joo, siis se on niin outoa. Siis me ei tehdä sellaista, että me röyhtäiltäis kovin usein. Ei ikinä. Ei ikinä silleen, että röyhtäiltäis ihan huvikseen, vaan silleen, että ah, nyt on hyvin. Niin siinä se koko perhe niin silleen tyyliin yksi vuorossa perän jälkeen niin oli silleen burp, burp, burp. Ja sit me en olisi pitänyt röyhtästä, niin se oli aina ihan siika vaikeeta. Se tuntui niin semmoiselta loukkaukselta. Vierassa perheessä, vierassa kodissa, ruoan jälkeen röyhtäsit niiden naaman edessä, kun me oltiin kaikki tosi lähekkäin. Sä olit silleen, Thomas, röyhtäsen. Se oli niin noloa. Ja sit vielä mun piti röyhtäsä sun kuullen. Ja niin mun puolesta, joo, sun puolesta. Niin ja sit silleen, okei, älä nyt sitten suutu tai loukkaannu. Se oli niin noloa. Mutta ne oli aina tyytyväisiä. Mm. Niistä näki heti, että ne on niinku, että oi vitsi, että niille maistui ruokaa ja on niinku kyllänen nyt. No oli sille, että niinku, että kiitos, että tykkäsit. Se todellakin tykkäsit. Vaikka ei aina ehkä tykätty. Kun me oltiin Tansaniassa, niin me syötiin keskimäärin 3 kertaa päivässä. Aamupala, lounas ja päivällinen. Yes. Ja se oli sen perheen mukaan. Joo, niin. Sen mukaan, mitä ne teki ruokaa, mitä ne itse söi, niin mekin syötiin. Näissä kyläyhteisöissä siis, missä oltiin. Aamupalaksi oli useimmiten teetä, tosi makeeta teetä, sikana sokeria. Ehkä semmoiseen tommoseen kuppiin niin 2 ruokalusikallista sokeria. Sitä juotiin ja sitten sen seurana oli aika useasti jotain semmoisia tosi sokerisia tai makeita leipiä. Tai jotain niinku pullaa, joka oli sikakovaa. Sellaista, että sä pystyt niinku koputtaa puuta silleen, niinku, että se oli niinku todella kovaa. Se oli niinku vähän vanhentunutta leipää. Niin, vähän vanhentunutta leipää, mutta sitten kun sä dippasit sen sinne teehen, niin totta kai se pehmeni. Sitten siellä välillä oli semmosia lettuja, ne oli ehkä paras aamupala kyllä. Joo. Semmosia niinku, vähän kuin suomalaisia lettui, niin. Mutta niissä ei ollut, oliks niissä ei ollut sokeria sit ollenkaan. Ei, mutta me ripoteltiin sikana sokeria sen päälle, kun ei ole tietenkään hilloa tai mitään, niin se oli ihan sika hyvä aamupala. Sitten oli se lihapiirakka ilman lihaa. Joo, lihis ilman lihaa. Ihan samanmakuinen. Siinä oli just se vähän kardemummaa, just se niinku rasva on ihan, se oli ihan samanlainen kuin olisit Suomesta ottanut jostain niinku kaupasta. Tää on niinku lihis, mut ilman lihaa. Lounas oli aika useasti pääruoka, niinku, tai semmoinen päivän tärkein ateria tuolla. Joo. Ainakin niissä perheissä, missä me asuttiin. Että se oli se ainut lämmin ateria. Joo, kaikkein isoin safka. Mm. Se oli just koko perhe paikalla ja tosi monta pataa. Ja oli, mitä oliko se, maissipolentaa. Mitä se oli? Se oli niinku semmoista niinku maissijauhoista tehtyä perunamuusia, eikö se ollut vähän niinku? Joo. Niin sit pyöriteltiin semmosia pallukoita. Joo, just niin. Niinku, rytättiin nyrkin sisään ja sitten se syötiin se pallo. Joo. Tätä ollaan myös syöty Etelä-Afrikassa. Et se on helppo niinku semmoinen niinku muokata kädessä ja dipata johonkin, ettei se hajoa. Ja sitten voit heittää sen suuhun. Sitten aika useasti siellä oli ihan riisiä ja jotain kasviskastiketta. Tai kuivatettua kalaa saattoi olla. Semmoisia niinku aurinkokuivatettuja fisuja, mitkä oli ehkä niinku merisuolassa kuivattuja. Et ne oli vähän suolaisia. Päät ja kaikki, evät ja ne oliko se sardineet? Saattoi olla. Sardinit oli kyllä hyviä. Ja ne söi kaiken. Ne päät syötiin ja pyrstöt syötiin ja ihan niin kuin kaikki ruodotkin syötiin. Joo. Sitten se oli semmoinen myrkyllinen, perunatyylinen semmoinen juures kuin kassava. No en mä tiedä, oliko se oikeasti kauhean myrkyllinen. Niin, mutta siitä kyllä silleen, että jos sen syö raakana, niin siinä on syanidia tai jotain. Että kyllä se, en mä tiedä, jotkut lähtivät sanoa, että se on myrkyllistä näin, mutta... Et... Me päästiin näkemään ihan sitä, missä ne kassavat kasvaa. Se oli hauska nähdä, semmoisissa kivikasoissa vaan. Mm. Ja sitten me kuorittiin ja autettiin perheenäitiin tekemään se ruoka. Ja... Niin. Saatiin banaania, joka oli välillä maistu perunalle. Joo. Keitetty. Siis siellä oli olemassa semmoisia ruokabanaaneita. Ne ihan kotipihallakin kasvatti niitä. Ei yhtään niinku banaani, mitä me ollaan totuttu syömään. Se näyttää ihan tavalliset banaanit, mutta sitten se keitetään ja se on vähän niinku perunanmakunen rakenteeltaan. Et jos sen olisi ottanut suoraan, kuorinut sen banaania näin, niin se olisi purassut perunaa. Mm. Et sitä ei voi syödä silleen, vaan se pitää keittää. Ja sitten aika useasti siinä oli joku kookoskastike, että siitä tuli semmoinen vähän mössökastike. Sekin syötiin sormin. Kaikki aina sormin. Zanzibarissa syötiin aika monta kookosta. Ne kutsui sitä Zanzibar Coca-Cola.
päästiin näkemään, miten ne haetaan sieltä puusta. Ja vitsi, se oli tuoreena niin hyvän makusta. No mikä oli sun lempiruoka Tansaniassa? Niin. Siis siellä oli kaikenlaista safkaa, mutta jos mun pitäisi valita joku semmoinen mahdollisimman paikallinen katuruokajuttu, niin kyllä se Sri Lanka mix. No se oli kyllä hyvä. Se oli kyllä, ja se oli niin paikallinen juttu, että meidän paikallinen hotellin omistaja sanoi, että hei, tuolla olisi tommoinen niinku paikallinen, tosi halpaa ruokaa korttelin päässä. Menkää sinne, varmaan tykkäätte. Mm. Hän ei itse tykkää, mutta te saatte. Niin, mutta se sanoikin, että se on naisten ravintola. Niin, eikä siellä ollut ketään miehiä. Se oli vain naiset ja Thomas. Niin, en mä tiedä, että oliko se silleen, että miehet ei saa tulla sinne. Ei kysytty kielimuuri. Mm. Niin mentiin sinne vaan ja se oli ihan sika hyvää. Se oli jotain kalapalluroita, se oli sipulirouhetta, vähän niin kuin semmoinen kanaviilokki. Siinä oli semmoinen keitto tavallaan pohjana. Joo. Ja sen päälle oli heitelty ihan kaikenlaista erikoista. Joo. Se oli, ei edes tiedetty, mitä siinä on. Mä olisin voinut syödä vaan ja joka päivästä Sri Lanka-miksiin. Ja paikalliset ruuat on halpoja. Sitten jos meni jonne turistiravintoloihin, niin ne oli kyllä sit ihan poskettoman kalliita. Niin ranskalaisia, hampurilaisia, niin. Pizzoja ja... Niin. Kahvi oli aina... Afrikafeeta. Joo, se oli kyllä hyvä. Siis se oli aluksi että instant coffee, missä on real coffee. Mutta sitten kun muuta ei ollut, niin me totuttiin Afrikafeeseen. Mm-hmm. Ja siitä oli aina oma Afrikafee-purkki mukana, ettei tullut kahvijysäreitä. Mm-hmm. Ja aika usein ne laittoi sen Afrikafeen sekaan jotain mausteita, muistatko? Niin, kardemummaa. Joo, totta. Se yksi mamma teki meille, se laittoi sen iso padan sitä ja se laittoi kardemummaa niin sinne. Niin oli, joo. Maustekahvi. Joo, se oli kyllä hyvä. Mm. No mitä mieltä te olette tästä Tansanian ruokakulttuurista? Kuulostaako yhtä oudolta, mitä meidän mielestä tämä ainakin oli? Niin, lähtisit sä kokeilemaan jotain näin eksoottista niin kuin ruokailukokemusta vai meneekö vähän liian överiksi? Ehkä niin kuin, että toi on ehkä too much. Joo, kommentoikaa alle, mitä te uskaltaisitte maistaa ja mitä te söisitte, jos te olisitte Tansaniassa. Jos nämä sai vesi kielelle, niin muista tilaa meidän kanavaa. Tai jos ei saanut, niin paina ainakin tykkää. Joo, paina tykkää. Me lähdetään tässä nyt jatkamaan. Moikka! Moro! Moi moi!